Tervehdys kuntoutuskeskus Kankaanpäästä. Ajattelin lähettää sinulle tämmöisen pienen tervehdyksen videon välityksellä, koska nyt olemme eläneet sellaista aikaa, että en ole päässyt sinua tapaamaan henkilökohtaisesti. Meille kuuluu tänne hyvää. Koko kesä on ollut kuntoutusta joka sektorilla, vauvasta vaariin, ja meillä on täällä sellainen hyvä meininki päällä. Tietenkin huomioiden nämä tietyt rajoitteet, mitä tässä on, että turvavälit ja pidetään huoli käsiemme hygienestä ja näin. Mutta haluan samalla myös kertoa sinulle, että mitä tahansa asiaa sinulle minulle onkin, niin ole rohkea, laita minulle sähköpostia, soittele. Voin lähettää sinulle esitteitä. Tai ylipäänsä olisi kiva kuulla, että mitä sinne teille päin kuuluu ja näihin nimenomaan kuntoutusasioihin liittyen, niin olisi kiva tehdä sitä yhteistyötä edelleen, vaikka tapaamaan emme pääsekään. Mukavaa kesän jatkoa Seija Kankaanpäästä.